Se on nyt ehkä se jännitysmomentti, saako kullat rajettua itsensä siihen neljän joukkueen finaaliin ja sen jälkeen rakentaa oma uudestaan ja ne lähtee. Kulma lähtee kärkeen, mutta pieniä ongelmia. Ja siinä kärkeen lähtee sitten aivan uusi nimi. Roni Salin Ole Show! Roni Salin Tampere Supercrossin lauantai menossa eli kakkospäivään. Kiitti nelosesta Ole Shotit, oliksi koko viikonlopun päätavoite? No ei oikeastaan päätavoite. Kyllä Holesotit kuuluu tavoitteeseen, mutta kyllä mä finaaliin haluaisin. Olisin ollut molempina päivänä. En tiedä tästä päivästä pääsee, mutta se selviää. Hyvät oli Hole. Mitäs millä tuntui vetää letkää hetkeä? No ihan kivalta. Onhan se kiva, että siellä on huippukuskeja takana. Mutta kyllä siinä kiire tulee ajaessa. Oliko mitään jännitystä? Ei ole kyllä jännittynyt yhtään tänä viikolla. Mitäs perjantai? Finaalipaikka ei tullut, mutta ajamaan kuitenkin täällä pääsee. Joo, finaalipaikka ei tullut. Meni vähän kaatumisiin koko päivä siinä. Että niihin se sitten tyssäs niitä periaatteessa. Ei siinä paljon ole tehtävissä enää, kun kaadut ja jää tiimittävistä. Mikä maku muuten tästä tapahtumasta, tai ainakin tietysti kuskin kannalta tuosta radasta ja kisaamisesta? No, todella hyvä maku. Siis, vaikka menisi kuinka huonosti tämä kilpailu, niin kyllä tämä on vaan niin makea kilpailu. Mä nautin tästä touhusta ihan sydämellä, että Tää on niin makeeta, että tää on tosi hyvä tapa. Tää kuulostaa tosi hyvältä. Kiitos. Kiitoksia.